Katsotaan, miltä täällä MailChimp-sähköpostimarkkinointiverkkokurssilla näyttää. Eli tämä toimii tosiaan tällä Campfire-alustalla, joka on erittäin yksinkertainen, hyvä, toimiva alusta. Toimii kaikilla eri laitteilla, millä sä haluat näitä katsella. Täällä on siis pilkottu nämä kaikki MailChimpin käyttöön liittyvät aiheet omiksi videoiksiin, josta sun on hyvin helppo sitten käydä tarkistamassa ja katsoa myöskin erilaisia asioita, kun ne ei ole kaikki yhdessä pötkössä ne videot. Ne on täällä jaoteltu aihepiireittäin. Tämä MailChimp-perusteet, lainsäädäntö, ensimmäinen video on tosi tärkeä katsoa. Tässä avataan aika perusteellisesti tämä sähköpostimarkkinoinnin lainsäädäntöasiaa, sekä saat paljon vinkkejä, miten sitä kannattaa toteuttaa. Tämän videon pituus on tunti. Tämä on pisin video. Hei vaan! Korkataas vähän, minkälainen video se on. Voidaan käyttää sähköisiä markkinointivälineitä ja tarjota hänelle lisää samankaltaisia tuotteita. Eli tuossa oli pikku näyte siitä perusteet videosta, joka on tosi tärkeä video tämän koko tekemisen pohjalle. Sitten voidaan käydä kurkkaamassa vaikka tuolta kirjepohjan luontiin liittyvä ohjeistus, niin katsotaan, mitä siellä tästä kerrotaan. Sen tekstin laittaa mihin tahansa suuntaan ja suhteessa siihen kuvaan. Ja samaten sä voit tekstialueen leveyttää. Näin, eli tältä näyttää se kurssi ja tätä on tosi helppo täältä Campfire-alustalta käyttää.